Sitten kiskoille. Äsken oltiin tuolla autoliikenteen parissa, mutta niin kuin kuultiin uutisissa, niin menoliikenne alkaa, mutta junakin liikenne varmasti vilkastuu aina näin joulun aikaa. Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa VR:n matkustaja liikennejohtaja Maisa Romanainen. Huomenta, kiitoksia. Miten pyhien junamatkojen tilanne näyttää? Onko minkälaista ruuhkaa tiedossa tuolla raiteilla? No aika hyvältä näyttää näin kuljettajan näkökulmasta, eli pientä kasvua viime vuoteen nähden ja aika monet junat on jo täyteen myyty ja erityisesti pohjoiseen kulkevat autojunat on aika pitkän aikaa jo olleet täynnä. Eli halutaan jotain joulutunnelmaa ja matkustaa sinne, missä on vähän pakkasta ja vähän lunta. No aivan varmasti ja toisaalta sitten tänä jouluna tämä menoliikenne jakautuu aika monelle päivälle. Vilkkain varmasti tulee olemaan aatonaatto. Paluuliikenne näyttää sitten ennakkovarausten mukaan olevan aika paljon siinä 28. ja 9. päivä varassa. Mutta tilaa siis vielä kuitenkin, jos löytyy? No päiväjuniin löytyy tilaa. Makuvaunuihin ja autopaikkoja niin saa vähän enemmän etsiä, että siellä alkaa olla loppuun myytyä. Millaisia paineita tällaiset juhlapyhät yleensä aiheuttavat VR:llä? No kyllähän niitä huolella suunnitellaan jo pitkän aikaa. Meillähän on liikenteessä kaikki mahdollinen kalusto ja myöskin tuonne pohjoiseen päin ollaan suunniteltu ja ajetaankin aika monta lisävuoroa. Ja näitä tietysti pitää jo ajoissa suunnitella. Sitten riippuu kovin paljon säästä ja meidän näkökulmasta tämä etelän musta sää on itse asiassa aika hyvä asia. Ja junat näin ollen pääsee kulkemaan todennäköisesti paljon täsmällisemmin kuin muuten. Niin, tänään talvena tai ainakaan vielä ei ole talvi päässyt yllättämään VR:ää. Tästä varmasti myös voi nähdä, että säästöjä syntyy, kun ei tarvitse olla putsaamassa kiskoja ja huoltamassa junia. Toki näin, mutta ennen kaikkea tietysti niin junaliikenne sujuu helpommin ja asiakkaille se on hyvä asia. Entä miten tämä Suomen ja Venäjän välinen junaliikenne? Tietysti odotamme, että olisi mahdollisimman paljon turisteja tänne niin vähän antamaan vauhtia meidän taloudellemme, kuluttamaan rahoja. Miltä tämä trafiikki näyttää Suomen ja Venäjän välillä? No, jos ottaa vähän pidempää perspektiiviä tässä parin viime vuoden aikana, niin kyllähän tämä on ollut näkynyt tämä Venäjän ruplan heikkeneminen turistien määrässä voimakkaasti ja näkyy totta kai myöskin junaliikenteessä. Allegrohan pääsi hyvään vauhtiin siinä vaiheessa, kun myöskin turistien määrät kasvoi ja Pietarin ja Helsingin välillä liikennemäärätkin kasvoi valtavasti tuossa muutama vuosi sitten. No, tämä vuosi on ollut matalampaa ja laskusuuntaista, mutta nyt täytyy sanoa, että tämä joulukuu on tuonut käänteen tähän, eli pientä kasvua on jopa venäläisten turistien määrässä Allegrolla kyyditettävänä. Ja suomalaisia menee enemmän myöskin Pietarin suuntaan kuin aikaisemmin, mutta kyllä siellä Allegrossa vielä on tilaa, eli sinne mahtuu oikein hyvin. Ehkä niin kuin yllättävää kasvua on tuossa Tolstoissa, joka kulkee Moskovan ja Helsingin välillä. Ja siellä on matkamäärät myöskin tällä hetkellä viime jouluun nähden kasvussa. Miten koskien Suomen junaliikennettä, minkälaista kehitystä matkustajamäärissä on ollut? No, tässä tietysti kun kilpailu joukkoliikenteessä, kaukoliikenteessä avautui tuon bussiliikenteen kautta 2014, niin silloin nähtiin tämmöinen notkahdusjuna matkustajien määrässä, joka jatkuu ehkä tuonne viime keväälle asti. Ja sitten lähdettiin kilpailemaan hinnoilla ja kilpailemaan voimakkailla tarjouskampanjoilla. Tällä hetkellä meillä on kaiken kaikkiaan kasvua tuolta toukokuulta lähtien ja aika isoa kasvua näiden kasvukeskusten välisessä junaliikenteessä. Ja kun sitten myöskin muilla joukkoliikennevälineillä matkamäärät kasvaa, niin pitää olettaa, että yksityisautoilijoista on siirtynyt tänne joukkoliikenteen pariin ja juna on sitten ottanut siitä osansa. Eli tosiaan tässä pienessä maassa pystytään kasvattamaan, kaikki pystyy kasvattamaan sitä kakkua niin sanotusti matkustajamäärien kautta. Tällä hetkellä näyttää siltä, että kun hinta on kohdallaan, niin kasvua myöskin syntyy. Suomalaiset on hyvin hintatietoisia myöskin joukkoliikenteessä ja tämä hintataso, joka nyt on syntynyt markkinoille, niin houkuttelee ihmisiä varmasti joukkoliikenteen pariin entistä enemmän. Onko VR:llä vieläkin entisestään paineita alentaa hintoja tai tapahtuuko se vain näiden kampanjoiden perusteella, että on tietyt reitit, tietyt erikoistarjoukset vai pystytäänkö pysyvämmin alentaa hintoja? No kyllähän kilpailu aina luo tilanteen, jossa hinnallakin pitää pystyä kilpailemaan ja
Meillä on iso kanta-asiakasohjelma Veturi, jossa meillä on semmoinen vajaa 1 000 000 suomalaista jäsenenä, ja heille kampanjoinnilla ollaan päästy vähän testaamaan sitä hintatasoa, millä junamatkoja pitäisi kaukoliikenteessä tarjota. Ja kyllä meidän tavoitteena on tuoda hinnat pysyvästi alas ja tuoda ne alas ensi vuoden aikana mahdollisimman nopeasti vuoden vaihteen jälkeen. Tällä hetkellä tehdään valmistelevia töitä ja niin, että päästäisiin pysyvästi kilpailukykyiseen hintatasoon, jolloin sitten kampanjat voi olla vähän toisen näköisessä roolissa. Tarvitaanko silloin vain matkustajamäärien kasvattamista, jotta vielä liiketoiminta pyörii, vai joudutaanko miettimään, että millä tämä kustannetaan, minkälaisella tehokkuudella? No vähän sekä että uskoan siihen, että, ja näyttöäkin, että matkustajamäärät kyllä nousee, kun hinta on kohdallaan, mutta totta kai se tarkoittaa sitä, että myöskin kustannustehokkuutta pitää löytyä. Ja tietysti tämä tarkoittaa sitä, että kaikkialta etsitään niitä kustannussäästöjä. Me lanseerattiin tuossa viime syksyllä tämmöinen 50 miljoonan säästötavoite, josta silloin jo kerrottiin, että tullaan viemään iso osa tähän hinnoitteluun. Ja tätä tietä tässä on kuljettu syksyn aikana, joka tietysti tarkoittaa osittain kipeitäkin päätöksiä, varsinkin henkilöstön näkökulmasta. Niin, tarkoittaako se myös sitä, että jos jotkut voivat sitten matkustaa halvemmalla, niin jostain lakkautetaan, joudutaan sitten lakkauttamaan tai vähentämään vuoroja, jotta pystytään pitämään hinnat kilpailukykyisiä? No, tätä vuorotarjontaa joudutaan totta kai tarkastelemaan jatkuvasti, ja me tuossa lokakuussa jonkun verran karsittiin näitä kaikkein kannattamattomimpia reittejä. Toisaalta tämmöinen vuorotarjonnan tarkastelu voi myöskin lisätä kysyntää, eli nyt suunnitellaan kovasti, miten saataisiin matka-aikoja nopeutettua esimerkiksi vaikka Helsinki-Turun välille, jolle ollaan jo vähän lupailtukin tuossa kevään aikataulukaudelle nopeampaa yhteyttä. Et siinä on sekä että nopeuttamalla reittejä isojen kasvukeskusten välillä syntyy lisää kysyntää, ja toisaalta sitten taas on näitä vahvasti kannattamattomia reittejä, joita joutuu tarkastelemaan sitten säästöjen näkökulmasta. Jatketaan ihan hetken kuluttua ja puhutaan siitä, mitä se tuo mukanaan, kun nyt hallitus haluaa purkaa vähän tätä VR:n monopoliasemaa ja avata raideliikennettä kilpailulle. Jatketaan siis kohta tästä. Keskustellaan siitä, mitä tapahtuu, kun raideliikenne vapautuu, ja tähän suuntaan ollaan siis menossa. Hallitus haluaa purkaa tätä VR:n monopoliasemaa ja avata raideliikennettä kilpailulle. Maisa Romanainen, olet VR:n matkustajaliikennejohtaja. Miten sinä näet, minkälaista ryntäystä tapahtuu tähän liiketoimintaan, jos ja kun tätä vapautetaan, tätä junaliikennettä? No, sitä on vaikea tässä lähteä ennakoimaan ja arvioimaan. Mä omasta näkökulmastani sanoisin, että kun tämä linja-autoliikenne avautui kilpailulle kaukoliikenteessä tuossa reilu vuosi sitten, niin kyllähän siinä kohtaa jo päästiin tähän kilpailtuun maailmaan. Ja tällä hetkellä kilpaillaan aika voimakkaastikin matkustajamääristä, sekä hinnalla, matkanopeudella, matkan mukavuudella, asiakaspalvelulla, verkkokaupalla. Eli oikeastaan kaikki ne asiat, joita kilpailussa maailmassa käytetään, niin ne on kyllä tällä hetkellä vahvasti työn alla ja käytössä. Mutta mietitään sitä junaliikennettä, niin siihen bisnekseen ei ole niin helppo tulla mukaan kuin ostaa busseja sun muuta, mutta kuinka paljon oikeasti potentiaalisia toimijoita näet, että tuonne kiskoille mahtuu VR:n lisäksi? Mikä on realistista? Sitä on ehkä myöskin vaikea ennakoida tässä kohtaa. Se riippuu kovin paljon siitä, että miten kilpailua sitten tullaan avaamaan. Ja se näyttää aika. Mutta ehkä Suomen semmoinen erikoispiirre on se, että Suomen liikenne kaukoliikenteessä on kovin keskittynyt joko tähän Helsingistä 300 kilometriä noin olevalle alueelle, tai sitten Helsinkiin tai Helsingistä suuntautuviin matkoihin. Että vaikka Suomi on iso maa, niin asiakasvirrat on kovin keskittyneitä. Ja siinä tietysti tulee sitten haastetta sekä raideverkoston kapasiteetille ja yhtä lailla sitten niiden mielenkiintoisten volyymireittien määrälle. Että ne on ehkä sellaisia Suomen kannalta erilaisia tekijöitä. Eli kilpailua syntyisi vain tietyille sitten pätkille. Mä en osaa tuohon ottaa kantaa, että se on kovin vielä asia, jota on vaikea kommentoida tässä kohtaa. Asiat on auki, mutta kilpailu sinälläänhän on,
on hyvästä ja kirittää kaikkia toimijoita, myös VR parempiin suorituksiin ja kehittää koko toimialaa. Että noin kaiken kaikkiaanhan kilpailu on ihan hyvästä. Minkälaisia pelisääntöjä mielestäsi tarvitaan ennen kuin raideliikenteestä voi tulla, tähän liikenteeseen voi tulla muita toimijoita mukaan? No sitä varmasti ministeriössä ja tällä hetkellä pohditaan ja mietitään. Monennäköisiä pelisääntöjä täytyy käydä läpi ja mä uskon, että niihin kaikkiin ratkaisut löytyy. Meillähän tämä meidän nykyinen monopoli- tai yksinoikeussopimus on vuoteen 2024 ja nämä kilpailutusprosessit on jo ajateltukin olevan sellaisia, että näitä asioita tässä kohtaa pitää miettiä ja on varmasti jo monta vuottakin valmisteltu sitä kohden, että näitä kilpailuja, joita tulee myöskin raiteille. No Englannissa siellä on ollut huonoja kokemuksia siitä, että raideliikenne on vapautettu. Siellä palvelut on heikentynyt ja junat eivät ole aikaisempia ja huonompia kuin ennen. Mitä sinä näet, onko tällaisia vaaroja myös olemassa, että jos tulee muita toimijoita, että palvelut ehkä heikkenevät? No siihen muihin toimijoihin en osaa ottaa kantaa, mutta kyllähän jo tälläkin hetkellä on selvää, että raideliikenteessä palvelujen kehittäminen on ihan olennainen asia, jotta ollaan kilpailukykyisiä. Ja siihen liittyy ajanmukainen kalusto, joka meillä tällä hetkellä VR on tehnyt pitkän pätkän kalustoinvestointeihin, jolloin asiakkailla on ajanmukaiset vaunut käytössään ja yhtä lailla sitten erilaiset sähköiset palvelut on kehitetty sitä varten, että pystytään olemaan kilpailukykyisiä. Nythän lippu myydään pääsääntöisesti jo verkosta tai mobiilista ja tähän suuntaan ollaan menty muuallakin. Ja sitten toinen asia, mitä muualla on tehty ja varmaan meilläkin isommassa määrin myös VR tulee panostamaan erilaisiin matkaketjuihin, jotka sitten on yksi kilpailukykytekijä, eli miten ratkaista se ongelma, että toi juna-asema ei sijaitse kotiovella ja kotiovelta pitää sinne juna-asemalle päästä. Eli näitä erinäköisiä matkaketjupalveluita tullaan varmasti kehittämään kilpailussa maailmassa ja uskon, että on tehty muuallakin näin. No yksi iso asia on nämä yksityiset toimijat, jotka ovat jo nyt ilmoittanut kiinnostuksensa tulla mukaan tähän raidebisnekseen, on tietysti tämä kalusto, koska sitä ei ihan lähdetä helposti mukaan tähän bisnekseen. Miten näet, tulisiko VR:n antaa tai vuokrata tätä kalustoa, valtion kalustoa myös yksityisille toimijoille? Joo, mä sanoisin tuohon niin, että meillä on tehty isot kalustoinvestoinnit viime vuosien aikana ja matkustajaliikenteeseen vielä muutama makuvaunu ja muutama ohjausvaunu on tulossa. Sen jälkeen tämä kalustokanta on uusittu. Ja tämä ajanmukainen kalusto, eli nämä pendolinot ja IC-vaunut on meillä täysin 100-prosenttisesti käytössä nykyisellä liikennerakenteella. Sitten näitä hiljaisempia vuoroja tuolla Latva-alueella ajetaan kiskobusseilla, jotka yhtä lailla on käytössä. Eli ei ole yksinkertainen asia ratkaistavaksi, mutta tästä meidän kalustotilanteesta niin nämä on tosiaan täysin käytössä tällä hetkellä. Eli ei löydy sellaista, mitä pystyisi edes vuokraamaan? No sitä nyt just tällä hetkellä, varsinkaan joululiikenteessä, niin ei, mutta aika sitten näyttää. Sitten on herännyt tai tuotu esille sitä, että VR:n vanhaa kalustoa romutetaan tällä hetkellä. Romutetaanko siellä sellaista kalustoa, joka voisi olla vielä ihan kelpo käytössä? No nyt tällä hetkellä meillä ei ole romutuksessa mitään, mutta toki meillä on käytöstä poistettuja esimerkiksi sinisiä vaunuja, jotka nostalgisina kaikki varmasti muistaa. Niitäkin tosin tälläkin hetkellä liikkuu tuossa joululiikenteessä jonkun verran, mutta niitä tosiaan on käyttämättöminä tällä hetkellä. Niin tuossa jotkut kilpailijat ovat esittäneet sen, että VR romuttaa sellaista kalustoa, jota voisi myydä eteenpäin yksityisille vaan sen takia, että haluaa estää heidän tulevan markkinoille, miten vastaa tällaisiin? No ei missään tapauksessa. Se on luonnollisesti mahdoton asia, eikä kovin kestävällä pohjalla. Mutta pitää muistaa, että nämä siniset vaunut, niin nostalgisia kuin ne ovatkin, niin eivät kykene täyttämään niitä nopeusvaatimuksia, joilla tällä hetkellä rataosuuksilla ajetaan. Ja toisaalta niistä puuttuu paljon esimerkiksi esteettömyyteen liittyviä asioita tai saniteettitilat on aika alkeelliset ja niin edelleen. Että ihan tätä Helsinki-Tampereen reittiä ei niillä tänä päivänä pysty ajamaan. Kiitoksia paljon haastattelusta. Hyvää joulun odotusta. Seuraavaksi katsomme uutisia ja sitten vuorossa Tuomas Enbuske ja
360. Kiitoksia.